mulla on matcha. Siis mä löysin tällaisen videon. Tuossa kaavassa ei ollut tätä oikeasta ohjetta, mutta mä löysin sellaisen videon, missä näytettiin tää. Mun olisi varmaan pitänyt viimeistellä nää silloin niinku aiemmin. Joo. Mä haluaisin tehdä YouTube-kanavan, koska mä haluan jakaa mun ompelujuttuja siellä. Ja tai siis täällä. Ei siellä, vaan täällä. Joo, mä oon siis innostunut itse ompelusta nyt vähän niinku uudelleen tässä vuoden aikana. Ja multa puuttuu semmonen kanava, missä jakaa mun ompeluinnostusta muille. Ja mä itse tykkään katsoa hirveästi YouTube-videoita, missä muut ompelee ja näyttää vähän mitä ne ompelee ja sitä kautta saadaan niin kuin inspiraatioa ja vinkkejä. Joten mä toivon, että joku muukin ehkä saa sitten näitä samoja juttuja mun videoista. Mutta tässä videossa mä haluan kertoa vähän, että miten mä päädyin ompelemaan. Ehkä samalla jakaa jotain pieniä vinkkejä. Jos oot ihan vasta alkaja ompelemisessa, niin toivottavasti joten hyödyt niistä jotenkin. Ja sit mä haluan esitellä myös mun tämänhetkisen projektin, mitä on ompelemassa. Ommellaan vähän yhdessä ja sit mä lopussa näytän, että mitä tästä tuli. Mutta let's begin! Mä siis tykkäsin lapsena ja nuorena tykkäsin tosi paljon ommella koulussa, kun oli siis kässäntunteja ja siis mä oon muutenkin ollut aina semmonen aika luova ihminen ja tykännyt hirveästi kaikista näistä taideaineista ja käsillä tekemisestä ja näin, eli se on jossain täällä syvällä. Joo, mä varmaan tuun sohi tätä mikkiin, koska en ole tottunut, joten älkää välittäkö, tai siis antakaa armoa. Ehkä tässä sitten videoiden, niin kun videoita tulee enemmän, niin mä opin. Joo. Okei. Eli, tykkäsin siis ompelusta hirveästi lapsenakin. Ja mä muistan, että jossain kässän tunnilla oon tehnyt jonkun hupparin ja housut ja niitäkin siis ihan pidin. Ja sit mun siskokin käytti niitä housuja, mitkä mä tein. Joten kai ne oli ihan ok. Sitten ne kyllä sanokohan se, että ne taisi hajota. Mutta en tiedä miten kovalla käytöllä oli. No, anyway. Mutta joo. Tykkään ommella, mutta sitten jossain välissä tai koulun jälkeen niin ei tullut ommeltua yhtään. Eli en ole ommellut 15 vuoteen tässä välissä. En tiedä miksi. Jotenkin mulla oli ehkä semmonen... siis mä tykkäsin piirtää ja maalata ja tehdä tämmösiä, mutta se ompelu ei ehkä ollut se juttu. Vaikka mun äitikin se on kova ompelemaan ja se kun me oltiin lapsia, niin ompeli meille aina vaatteita ja ompelee tälläkin hetkellä itselleensäkin vaatteita ja joo, eli hän kyllä osaa ommella ja tykkää siitä ja oisin voinut häneltä oppia hyvin, mutta no se ei ollut sitten sen teini- tai 20-vuotiaan Annun juttu. Mutta nyt se on. Nyt mä oon rakastunut ompeluun. Ompelu on niin kivaa ja siis suosittelen kaikille, ketkä haluaisi kokeilla. Se voi tuntua pelottavalta tai semmoiselta, en mä tiedä pelottavalta, mutta niin uudelta ja jännältä tietyllä tapaa, vaikealta, mutta siis mä lupaan, että se on niin hauskaa ja sä saat niin hyvän semmoisen onnistumisen tunteen, kun sä selvität jonkun pulman ja sit sun vaatteesta tulee hyvä. Se on ihan super. No joo, sit mä kiinnostuin tästä ompelemisen uudelleen opettelemisesta. En muistanut siis kässän tunneilta yhtään mitään. En edes miten ompelukoneita käytetään, koska en ollut käyttänyt sitä niiden kässän tuntien jälkeen. Joo. No, mä päätin sitten ilmoittautua sellaiselle työväenopiston kurssille. Ja itse asiassa mä ilmoittauduin jo niin kuin pari vuotta sitten, mutta mä en päässyt sinne sisään, koska ne on ihan supersuosittuja.
No, mutta sitten viime syyskuussa mä pääsin sinne kurssille. Mä olin heti siellä ensimmäisten joukossa nävyttämässä sitä ilmoittaudu-painiketta ja sitten mä pääsin. Ja onneksi pääsin, siis tämä kurssi oli aivan mahtava ja meidän ope oli aivan mahtava. Terkkuja Mialle, jos katsot jos katsot tätä videoa. Joo. Siis kurssilla opin tosi paljon. Se on ihan eri kuin katsoo jotain tutoriaaleja YouTubesta tai lukee vaan ohjeita, vaan siellä kurssilla, varsinkin tälleen, että just jos sä oot ihan vasta-alkaja, niin sä saat niin paljon apua siellä kurssilla, koska se opettaja näyttää sulle kaiken ihan kädestä pitäen ja se vastaa sun kysymyksiin. Ja siis suosittelen lämmöllä, että katot sun oman kaupungin työväenopiston tai kansalaisopiston, mitä näitä nyt on, niin kurssitarjonnan ja tosiaan ilmoittaudu ajoissa, koska todennäköisesti ne on supersuosittuja myös siellä, missä sä oot. Mä ajattelin tehdä myöhemmin myös video, että mä esittelen kaikki nämä työt, mitä mä oon tehnyt siellä kurssilla ja osittain myös kotona. Mutta joo, tää kurssi tosiaan kesti syyskuusta joulukuuhun ja sitten taas nyt keväällä tammikuusta huhtikuuhun. Niin, joo, huhtikuuhun. Ja kerkesin tehdä monta vaatetta, vaikka olin myös aika paljon sieltä pois tai oli poissaoloja. Ja sitten mä tosiaan innostuin sit niin paljon tästä ompelusta, että mä ostin oman ompelukoneen. Singer Heavy Duty, mikä se numero oli? 4423. No mä laitan tähän nyt pikkuesittelyn. Joo, eli tää oli se mun ompelukone. Ja sitten tosiaan ompelu vaatii miljoona muutakin tarviketta ja niin, välineitä. Siis ihan kaikkea. Tässä nyt mulla on täällä siis laatikollinen kaikkea, mutta siis ihan saksista lähtien nuppineuloihin ja ratkojiin ja kaiken maailman asioita. Plus sitten tietty ne kankaat. Eli mä sanoisin, että ei välttämättä ole halvin harrastus, koska sä myös haluat niin kun ostaa ihan hyvän koneen, että aloittaa ehkä sillä 50 koneella, oikein mä en tiedä saako 50 mitään konetta. No, täällä kurssillakin, missä mä olin, niin siellähän oli tämmöiset Berninan 1500 euron koneet, jotka oli ihan todella nice. Siis niillä oli niin mukava ommella. Joten ehkä sitten kun itse ostin tämmöisen vähän vajaa 300 euron koneen, mikä siis on hyvä, mä tein mun tutkimukset etukäteen ja tätä suositeltiin monessa paikassa tämmöiseksi niin kuin aloittelijaystävälliseksi koneeksi, millä pärjää hyvin. Et sä voit ommella tällä ilmeisesti farkkuja ja muitakin semmosia vähän jäykempiä kankaita ja se pitäisi toimia. Joten jos sä et tarvii sitä 1500 euron konetta, sä pärjäät myös hyvin tällaisella ilmeisesti. Toki mä oon käyttänyt tätä vasta vaan muutaman kuukauden, joten en voi sen enempää sanoa. No joo. Ja nyt tosiaan mun tarkoitus on jatkaa ompelua mahdollisimman paljon kotona. Toki nyt on tulossa kesä, joten varmasti haluan olla paljon myös ulkona, mutta se ompelu pysyy siellä ja mä toivon, että pääsen ompelemaan nyt paljon. Joo, mutta tässä nyt tää mun tämänhetkinen projekti. Tästä on tulossa toppi. Mä laitan linkin tähän kaavaan. Mä ostin tän Etsistä tän kaavan ja siis maksoi jonkun 3 euroa. Ihan superhalpa. Yhdestä videosta mä kuulin, että osa näistä Etsy-kaavoista olisi AI-tekemiä tai siis tekoälyllä tehtyjä. Mä en ole varma, onko tämä, koska miten tämä on näin halpa, en tiedä. Mutta täytyy sanoa, että nyt kun mä oon jo niinku aika pitkältä stopin tekemisessä ja mä oon vähän silleen sovittanut tätä päällekin, niin tää näyttää ihan hyvältä. Siis mun mielestä tää näyttää tosi hyvältä. Joten en mä tiedä, ehkä se ei ole tekoäly. No anyway, mutta ilmeisesti ne tekoälyllä tehdyt voi olla vähän huonoja, niin kuin, no obviously. Joten
kannattaa katsoa hyvin ne arvostelut, mitä ostaa. Ja no joo, mä nyt videon lopussa sitten nähdään, tuliko tästä oikeasti hyvä vai ei. Joo, eli kaava on sieltä ostettu. Mulla on siellä pitkä lista kaikkia tallennettuja kaavoja, koska siellä on niin kivoja. Ja kaavan mä kävin tulostamassa Oodissa, Helsingin keskustassa. Jos oot pääkaupunkiseudulla, niin suosittelen siis erittäin lämpimästi. Oodissa on siis kaavatulostin, mikä on ilmanen, paitsi että sä maksat ne materiaalimaksun, mikä on yhdeltä kaavalta noin €20, eli siis lähestulkoon ilmanen. Ja sä saat siis suoraan sen ison A0-kokoisen paperin, ja mistä sä vaan voit leikata sit sun kaavat sen sijaan, että sä joudut tulostaa niitä A4 ja sitten liimailla, teippailla, no ihan sama. Kuitenkin siinä on vähän ekstra vaivaa, joten joo, suosittelen lämmöltä tätä Oodin tulostinta. Ja en tiedä, ehkä jossain muissakin kaupungeissa on samanlainen, joten kannattaa tsekkaa. Toki toinen vaihtoehto on myös käydä näissä jossain tulostusshopeissa. Mä en ole perehtynyt, mutta kun mä löysin tuon Oodin tulostimen, niin ei edes tarvikaan, koska todennäköisesti se on kalliimpaa. Joo. Ja nämä kankaat oli tää päällyskangas, mikä se on Eurokankaasta pellavaa. Mä ostin tän jo jonkun aikaa sitten. Tää oli ihanan kesäinen ja tää oli tosiaan sieltä Alelaarista, eli aika halpa. Kannattaa katsoa ne. Mä itse olen huomannut, että siellä on aika kivojakin kankaita aina tarjolla ja paljon halvempia. Eurokangas on kyllä semmonen, kun sinne menee, niin on ihan kuin lapsi karkkikaupassa ja tekisi mieli ostaa kaikki. Varsinkin nyt, kun on tullut kesäkankaat. Siis mä oon vähän sellainen, että just talvisin, nytkin on vielä aika viileä, niin mulla on aina joku neule vaan päällä ja leggingsit ja mä en niinku yhtään jaksa panostaa siihen pukeutumiseen. Mutta sit kun tulee kesä, niin sit mä rakastan kaikkia mekkoja ja hameita ja just kaikkea söpöä ja on niin kiva pukeutua silleen kivasti ja jotenkin tuntuu olokin heti paljon kivemmalta. Joten mä myös vähän yritän nyt enemmän panostaa siihen. Ehkä tehdään tämmöisiä kotivaatteitakin, mitkä niin kun, että tulisi paljon kivempi olo olla myös kotona. Joo. Ehkä jossain välissä pitää panostaa niihin talvivaatteisiinkin, mutta jotenkin mä oon talvella vaan niin semmonen mukavuuden halunen ja haluan vaan, niin kun, että on lämmin ja mukava olla. Joo, samaistuuko joku? Ehkä. Joo, ja sitten tähän tuli tosiaan vuori. Ja tää vuorikangas, siis mä löysin sieltä ompelukurssilla on siis sellainen laatikko, mihin kaikki voi heittää jotain kangastilkkuja tai kankaita, mitä ei niinku tarvii. Ja sitten sieltä saa ottaa ihan kuka tahansa ilmaiseksi. Ja yleensä siellä onkin semmosia aika niinku pieniä tilkkuja, mistä nyt ei niinku hirveitä pysty tekemään. Mutta mä löysin yksi kerta siellä, oli semmonen varmaan lakanan koko. Mä luulen, että se on ehkä lakana ollut. No semmonen iso lakanakangas tavallaan, mikä oli leikattu osiin, mutta semmoisiin aika isoihin osiin. Ja mä otin ne kaikki, pesin ne ja ajattelin, että teen ehkä jonkun mekon tästä kankaasta. Mutta nyt kun mä aloitin tämän projektin, niin mä tajusin, että tämähän on siis ihan täydellinen vuorikangas. Koska tää on niin tämmönen pehmeä ja tuntuu silleen joltain luonnolliselta materiaalilta. Ehkä voisiko puuvillaa, mutta semmoinen pehmeä puuvilla. Joten siis mukavan tuntunen varmasti ihoa vasten. Ja joo, koska tää päällikangas pellavakin on tietty mukava, varsinkin kesällä, se on ihana. Mutta on se vähän semmonen karhea. Niin joo, tää tuntuu ihanalta nyt tää toppi mun mielestä. Tosi kiva. Ja nyt mä oon niin onnellinen, kun mä otin sen kankaan, koska mulla on nyt vaikka kuinka paljon tätä vuorikangasta. Ja kun tää värikin on tällainen, niin tähän sopii niinku vaikka minkä kanssa. Siis tosi monen kanssa. Joo. Siis aloittelijoille vinkkinä, mitä mä oon ymmärtänyt, niin luonnon materiaalit on superhyviä aloittelijoille. Esimerkiksi pellava ja puuvilla. Sellaiset, mitkä ei hirveästi venyisi ja missä on vähän just tämmöistä tekstuuria, ei olisi ihan semmoista liukasta. Niin kannattaa katsoa sellaisia. Mä oon itse ommellut nyt
Myös viskoosia on käyttänyt, esimerkiksi pellava viskoosi on aika kivan tuntunen kangas. Joo, mutta suosittelen sellaisia. Ja joo, no nyt me ollaan tästä ompelee. Tosiaan mä leikkasin kaavat jo aikaisemmin ja sitten eilen mä ompelin tän nyt tähän asti. Elikkä tää etuosa on tehty, tässä on tehty nämä laskokset. Hyvä kun mä en tiedä oikein, että miksikä niinku näitä kaikkia sanotaan, koska no joo, okei, mä oon oppinut siellä kurssilla tietty, mutta sit mä oon kuunnellut paljon englanninkielisiä videoita ja sit mä oon nyt jotenkin aivan sekaisin. Niin joo, mä en välttämättä tiedä näitä kaikkia oikeita termejä tai muista, mutta joo, tähän on siis tehty laskokset, on ommeltu tää vuori. Siis mä löysin tällaisen videon, tuossa kaavassa ei ollut oikeasti tätä ohjetta, mutta mä löysin sellaisen videon, missä näytettiin että sä ompelet niin kuin tämän vuoren puolelle tämän pienen, tarkentaakohan tää nyt? Ei se tarkenna. No, anyway, ompelet sellaisen pienen tikkauksen tänne vuoren puolelle. Sitten löytyy videoita, googlaa miten ommella vuori. Niin siis tää taittuu niin nätisti sen jälkeen. Siis supernätisti, joten jos teet tällä kaavalla, suosittelen, että tsekkaat videon, kuinka ommella vuori, ja ompelet ainakin tämän etupääaukon sillä tavalla. Joo. Yes. Eli vuori ommeltu, laskokset ommeltu, on ommeltu palaset yhteen. Tänne takasolmion tilalle, niin kuin vuoren tilalle, mä laitoin tätä samaa, koska sitten se solmitaan, niin sitten se muuten näkyy sieltä tyhmästi. Joo. Ja nyt tässä olisi vaan enää jäljellä ommella noi sivut yhteen ja viimeistellä tää helma, tai miksi tää nyt kutsutaankaan. Ja sit se olisi valmis, joten nyt mä lähden ompelee ja sit katsotaan mitä siitä tuli. Siis mulla on vieläkin tämmösiä tosi varmaan jollekin tyhmiä kysymyksiä. Esimerkiksi nyt mä ihmettelen, kun tuossa ohjeessa ei ollut, että pitää viimeistellä niin kuin siksakilla tai jollain vastaavalla näitä tiettyjä osia. Ja kun tässä ohjeessa oli, että tosiaan ihan aluksi viimeisteltiin tietyt saumat, tällaiset saumat, mitkä sitten avautuu silleen auki. Onks mulla mitään? Tässä on semmonen nähtävillä. Näin. Mut sit nämä muut saumat, niin no kai nekin nyt pitää viimeistellä. Oikeesti. Mutta kun en mä saa nyt viimeisteltyä enää, koska kun ne on täällä tälleen niinku täällä sisällä. Mun olisi varmaan pitänyt viimeistellä nää silloin niinku aiemmin. Joo. Tällaista tää on. Aina oppii. Siis tämmöiset ihan perusjutut, niin välillä jotenkin tuntuu, että mä en niinku vaan tajuu. Mutta no niitä ei nyt ole viimeistelty, joten toivottavasti tää silti kestää, eikä ne purkautuu. En mä tiedä, saisinko mä vielä täältä nää. En mä kyllä halua purkaa koko toppia. Tai no ei nyt koko toppia, mun pitäisi purkaa vaan toi helma. Mutta ei. Mä en ehkä halua lähteä siihen. No, katsotaan. No niin. Nyt on ommeltu. Ja joo, nyt mä mietin tässä sitä, niin totta kai ne pitää viimeistellä ne reunat. Ne olisi pitänyt tehdä silloin, kun mä oon niinku ommellut sen suoran tekin.
niin heti tietenkin perään, mutta joo, en mä muistanut. No, mä toivon, että tää silti kestää eikä lähtisi hirveästi purkautuu. Mä sain nyt vähän täältä kuitenkin sit ilman, että lähdin purkaa sen koko helman, niin sain käännettyä tuolta sisältä sen verran, että korjailin vähän niitä saumoja, mitkä vaati vielä sen viimeistelyn siksakin. Joten nyt se on ainakin osittain tehty. Ehkä jotain pieniä kohtia jäi tosiaan, mihin sitä ei ole tehty, niin katsotaan miten se toimii. Mulla on matcha. No. Ihana aina olla joku juoma tässä messissä, kun ompelee. Ja joo, nyt tosiaan mä käännän tän. Ja sittenhän pitäisi vielä tehdä top stitch, mistä en ole varma mikä se on suomeksi. Päälle tikkaus, oisko? Ja sit se on valmis. Sit mä näytän teille, mitä tästä tuli. Ja katon itekin. Joo, eli no, mitä ootte mieltä? Mä ehkä ensi kerralla tekisin näistä olkaimista vähän ohuemmat. Koira tossa vinkuu. Niin tekisin vähän ohuemmat olkaimista. Jotenkin tää on vähän tämmönen... Musta tuntuu, että tässä on niinku liikaa kangasta. Liikaa kangasta, joo. Ja no, mä en tiedä, siis näitä on aina niin vaikea solmia näitä nauhoja takana, vaikka onkin kivan näköisiä, mutta joo, tuottaa ainakin mulle hankaluuksia. Mitäs muuta? Mä päädyin tekemään sen top stitchin, mikä päälle tikkaus, niin pelkästään tänne alareunaan, koska se oli tarkoitus tehdä tänne niin kuin joka kohtaan, myös taakse. Ja myös tähän, jonka takia siinä ohjeessa ei siis varmastikaan ollut sen vuoksi tätä tikkausta, minkä nimeä mä en tiedä. Mut joo, mä en tehnyt sitä, koska mä en halunnut. Ja mun mielestä se ei ollut ihan pakollinen. Tai siis näyttää siltä, että ei mun mielestä ollut pakollinen. Mutta tein sen tonne alas, niin se nätisti kaartuu. Ja koska siinä olisi jäänyt muuten sellainen pieni kolo. Joo. Mutta siis voin suositella kyllä tätä ohjetta ja aion itse ostaa siltä samalta Etsy-kanavalta nyt jotain muitakin niitä kaavoja, koska ne oli tosi kivan näköisiä, ne vaatteet ja ohjeet. Ja ohje oli helppo seurata, superhelppo. Joo. Seuraavaksi mä ajattelin tehdä tähän ehkä jonkun hameen kaveriksi. Semmonen joku valkoinen, ihana iso maksihame olisi täydellinen ja kesälle ihan must. Mulla ei oo semmoista, mulla on vaan yksi maksihame, jonka mä oon tehnyt itse. Ja joo, ehkä seuraavassa videossa näytän teille tosiaan, mitä mä oon tehnyt nytten tässä vuoden aikana. Ja joo, kerron vähän, mitkä niissä meni hyvin ja mitkä meni pieleen ja mikä oli vaikeita ja näin. Niin ehkä saatte siitä jotain osviittaa, että mitä tämmöisen aloittelijan kanssa tehdä, mitä voi tehdä. Joo. Niin, ja vielä yksi juttu. Tätä kangasta jäi siis vielä vähän semmonen pieni pala, niin mä katon, että riittäisikö se, että saisinko mä tehtyä sellaisen huivin siitä, semmonen kolmio, mikä sitten solmitaan, koska se olisi aika söpö. Ja just kesällä, niin ai että. Mutta mä en tiedä, riittääkö se. Jos mä teen sen, niin mä näytän teille sitten. Joko kuvaan sen tai näytän valmiina. Katsotaan. Mut joo. Jos kiinnostuit mun jutuista tai sulla oli kiva katsoa tätä, niin jää seuraa ja toivottavasti katsot myös seuraavan videon, mitä se sit onkaan. Myöskin mä saatan tehdä jotain jooga-videoita tänne. Joo, no, mutta niistä lisää myöhemmin. Yes. Moi moi!